hokaa sitten kun valmis. On se tarkka paikka tuossa sitten, että pitääkö se vasemmalle mennä vai? Tää on vielä, että tulee se 16 metriä. Joo. Kameran kennolta tuohon. Se pitää nimenomaan kennolta olla niin. Kennoltahan se kuva ottaa. No niin, se on tietysti. Tarkkaa homma. Meni jo ohi. Niin. Meni ohi. Liikaa voimaa. Hyvin mennään. No nythän sinne voi kaksi panna saman tien. Voi. Tuossa oli vähän pehmeää, oli ihan hankala, kun upposi niin paljon. Mä panen nyt niin kallasti. Tää on välillä toisestakin kunnossa. Tätä vähän lähelle, kun meni pitkä väli. Sitten on tuo seuraavakin siinä. Ei jää väliin. Nee. Se kaltumassa jo liian lähelle tuota lautaa. Koppi. Onko se sopiva etää sinne päin? Siitä vaan tuonne päin. No niin. Hiljakkia. Kohdelle. Onko kun olette valmiit? Sehän meni kerralla 5 metriä. Ei, pari kertaa. Tässä on hyvä. Neljä miestä tämä vaan. Joo, kaksi olisi liian vähän. Vaikka tykistössä kun oli, niin kun sitä 130 kanunaa, niin tykkiryhmällä ulos hallista vietiin. Niin ei siellä 12 hengen porukalla liikahtanut, niin niin kauan vähennettiin miehiä, että siellä... Siellä oli semmoinen logi, että se toimi yleensä. Joo, en mä kuullut tuo. Joko? Nyt tuleekin tuo mätä. Käännetään vähän. Meinaatko, että tuon mättää yli nyt? Eiköhän tuon... Enköhän nyt tuolta sitten. Tää on aika korkea. No niin. Se lähti rullaamaan alla tuo. Joo. Mä saan sen kelohdin. Tämä... Tuossa se monttaa. No niin, pannaan nyt sinne ja katsotaan, että käännellään sitten ja väännellään. Vähän sinne, että se helpottaa. Vähän tai. Niin. Siitä. Tähän päälle nyt. Joo. Niin, siihen nyt se niin. Ootahan mä nyt. Käännetään se vaan niin. Nyt nostetaan. Nyt. Niin. Kuka ottaa yli vaan vähän sitten tää tuon päälle? Se on mennyt yli. Kuka ottaa vielä vaan? Niin, että se keinuu sitten. Niin. Me pannaan tähän keskelle nyt. Se pyörii mukana tuo pölli. Nyt se saa olla siinä ja nyt keskelle vaan. Ja... Ei tullu niitä lautoja. Sitten me ei tää takaisin päin ja tuolta. Mutta me saa nyt niitä lautoja sitten. Sit mihin? Tähän. Meppä saa eilen. Kun tiedät mihin ollaan menossa. Tää pitää panna ihan seinän vielä. Ei saa sitten tänne. Pitääkö se olla tänne?